Joo, sitten haulikko Beretta 1301 Comp Pro. Ja nyt on Beretta uusi kisamalli. Tää on muokattu kohtuu paljonkin. Haulikossa olennaisinta on tietysti niin kuin heti ensimmäinen, että sen perään pitää istua hyvin. Itse nyt tässä niin kuin omassa kisapyssyssä niin mä oon vaihtanut tähän sen tavallisen kompin perään. Kaikki heti hoksaa, että tästä puuttuu se kick-offi. Tää on vähän lyhyempi. Itse ammun aika lyhyellä perällä. Saan tästä lyhyemmän ja sitten mulla on toi perälevyä on kallistettu. Näette kohta sitten tuolta, niin siinä on, se on varmaan sentin paksumpi se perälevy tältä ylältä kuin alalta, niin sillä saadaan niin kuin se perä istumaan itselle hyvin ja myöskin niin kuin vähän piipun nousua rauhoittumaan. Saadaan niin kuin, että se perä ottaa tukea tästä niin kuin ampujasta vähän ylempää. Se monesti ihan suora perälevy, niin se todellisuudessa antaa vaan täältä alareunasta. Sitten toinen, mikä lähes kaikissa haulikoissa on itselle vika, kahva ei niin kuin istu käteen yhtään. Tähän Tikka T3 X:n kahvapalasta muokattu ruuvilla tuolta kiinni, niin itselle sopivaksi, että kun otan niin kuin hyvän otteen, sormi ylttää varmistimelle, että tulee liipasimille hyvin. Itellä oli ongelma niin kuin sen vakiokahvan kanssa on vähän semmonen, että tuntuu, että pitää ottaa niin kuin kättä vähän eteen niin, että jää jopa ilmaa tänne niin kuin kahvan tai käden ja aseen väliin, mikä ei niin kuin kovarikyllisessä haulikossa ainakaan niin kuin paranna tilannetta yhtään. Tällä mä oon saanut niin, että niin kuin hyvä ja tukeva ote kahvasta ja silti niin kuin ylittää varmistimelle ja liipasimelle hyvin. Laukaisukoneisto, käytännössä vakio, ei tarvi, itse en tykkää niin kuin haulikossa keventää laukaisua tai muuta. En näe sille tarvetta. Vähän on tästä niin kuin liipasin kaaresta siloteltu rosoja pois. Siinä ei ole mikään, mikä niin kuin voisi yhtään ottaa haulikon paukun kantaa tai muuta. Nostoja ihan vakio komproon. Nostoja, mikä jää tonne ylös. Helpottaa lataamista huomattavasti, kun se ei ole täällä alalla. Ja myöskin tekee sen, että peukku ei voi jäädä tuonne väliin, mikä monissa muissa haulikoissa niin aiheuttaa kipeitä tilanteita. Patrun nostaja, oma tuotanto Fintakki, mikä tuleekin meillä aveilla myyntiin tässä ihan lähiaikoina. Niin kun myyntikappaleet on jo meillä hyllyssä, kun saadaan vaan ne myyntiin. Se idea siinä on, että sillä voidaan avartaa tämä latausaukko vielä isommaksi. Samaten on niin kun omaan kisapyssyyn, niin on hionnut tämän tosi matalaksi ja sitten myöskin on niin kun sulatettu tätä alkuperäistä etutukkia hieman, niin tästä saadaan niin kuin tosi pieni tästä portaasta, tuosta latausaukosta tuonne. Tekee aseesta kyllä niin kuin todella helpon ladattamaan. Itse olen aina tykännyt niistä handstoppeista, niin olen laittanut myöskin haulikkoon. Mulla on joku, mihinkä niin kuin ote tulee aina samalla lailla samaan paikkaan. Ja
käytännössä estää sen, että mulla koskaan käsi tulisi niin, että ladatessa niin kuin kädet törmäisi. Mielestäni niin kuin jopa vähän auttaa siinä, että niin kuin ote ei tarvitse olla niin tiukka etutukista. Voi vähän niin kuin olla rennommalla kädellä pitää. Samaten mulla on täällä tällä puolella karhennusteippiä, mikä myöskin niin kuin auttaa, että niin kuin vähentää sitä etukäden tarvittavaa voimaa, että se ote pysyy hyvin puristamatta hullun lailla. Tässä on latauskahva, tuuningosat, titaanista tehty brittiläinen Masterclass Custom Guns. Latauskahva, uusinta uutta, justiin vasta niin kuin tullut markkinoille, mutta on tosi hyvä. McLeodin tää Shot Saveri. Velcroa tuossa niitä Opson 3 lataustelineille, mitä käytetään silloin, kun tyhjällä aseella lähetään, niin siihen saadaan pidike tuohon velcroon kiinni, missä on yksi paukku. Flip up takatähtäin, slugien ammuntaa koneistettu tuohon. Itse tykkään tosi paljon siitä. Pois tieltä, kun ammutaan haulipaukkuja ja sitten nousee pystyyn, kun tarvitaan pidempää matkaa, niin kuin tarkkuutta. Käytännössä täyteisillä eniten käytetty. Sitten kuitujyvänä on Ruby-merkkinen. Viime vuodelle siirryin vihreäseen kuituun. Kaikkia värejä on tullut kokeiltua. Tällä hetkellä tuo vihreä ehkä tuntuu. Se antaa varsinkin hämärässä niin parhaan valaistuksen verrattuna muihin väreihin. Niin ehkä se niin kun, siinä on tasaisin kirkkaus tässä vihreässä, niin kun jos valaistusolosuhteet muuttuu. Supistajia. Hirmu kasa, Berettaa, Carsonia ja monia muitakin merkkejä. Itse on semmonen, vaikka tulee ehkä lähinnä käytettyä, niin kun kisoissa melkein pärjää haulipaukuilla IC:llä ja IM:llä, niin sitten itse on semmonen kokeilija ja tutkija, niin tulee ostettua lähes kaikki. Testaa niitä eri paukuilla aika paljonkin. Sekin on semmoinen oma mielenkiintoinen juttu. Aina löytää jotain yllätyksiä, jonkun hyvän kombinaation, millä voi saada sitten jotain etua kisoissa. Jatkotuubi. Olen siirtynyt käyttämään näitä Orlovi-teleskooppituubeja, hiilikuitunen ulkokuori. Alumiinin sisäputki. 10 paukkua mahtuu niin kuin tähän niin, että tuubi ei vielä tuu niin kuin pidennä aseen mittaa yhtään. Eli aina kun aseessa on 10 tai vähemmän, niin se on tässä mitassa. Ja sitten kun rupeaa laittaa sen yli, niin täältä tuo jatkotuubi jatkuu vaan aina sen paukun mitan. On tosi hyvä ja niin kuin nykysuuntaus alkaa mennä tähän suuntaan. Saadaan sitä aseen mittaa, kokonaismittaa haulikossa lyhyemmäksi. Itse olen periaatteessa vähän säätänyt kaasuporttia niin, että se aukeaa helpommin. Se on kohtuun niin kuin ylikaasunen perettä vakiona. Ainakin omaan makuun. Haulikossa rekyyliin sillä ei hirveästi ole vaikutusta. Patruunan rekyyli on itsessään jo niin iso, että niin kuin liikkuvien liikkeet ei niin kuin siinä hirveästi enää tee mitään. Mutta
tykännyt, että tulee aika paljon ammuttua kuitenkin, niin turha hakkuuttaa vehkeitä. 2018 MMiin ammoin 20 000. Silloin tuli ammuttua. Mä ammuin sen 1,5 kuukauteen. Mä käytännössä treenannut haulikkoa kuin 1,5 kuukautta ja siinä meni se 20 000. Mutta nyt normaalisti, niin normaali vuosina, niin se on ollut 5 ja 10 000 välissä.